Mä oon oikeesti pahoillani, harmaa korva. Joo, halo! Moro, moro! Hei, kuuleks sä mua vittu? Halo, kuuluu, hei. No niin, kato. Hei. No niin, moro. Moro, kuuluu. Kuuluuko mun ääni? Kuuluu hyvin. Mä oon oikeesti pahoillani. Mä krässäsin sun pelin ihan oikeesti paniikissa. Miks sä krässäsit mun peli? Oikeesti oli ihan vahinko, miksi sä haluut tehdä? No mä voin lähteä vittuun tältä servulta sitten. Sä oot kertonut ilkeä mulle heti. Mä oon Vistalo soi, mä oon subannu sut. Älä nyt äijä oikein haluaa, että lähden vittuun tältä servulta, niin pari vittu. F8 guit sitten vittu. Ei, jos ei nyt lähtis, mitäs siellä haluut? Ei. Mä katsoin, että mulla on tilillä aika vähän rahaa, että tollehän ei saa oikein vissiin mitään vielä. Hei. Halo? Hei, lähit sä? En lähtenyt vielä. Halo? Mut mä katson tota mun tiliä, että eihän tolla saa vittu yhtään mitään. No, jos vähän annetaan aloitusrahaa. No, jos vähän aloitusrahaa, niin... Voi katsoa milli. Ihan vähän vaan. Ihan hyvä. Ihan silleen, että vähän jotakin, että se pientä saa ostettua, niin... Joo. Jos sä tolla saat vähän suojeltua itse sitten. Joo, mutta toi ei oo rahaa. Eihän mä saa ostettua siis mitään autoa tai tiiätsä niinku mitä... Leipää... Siis se tuli tilille. Ai toi ase vai? Toi sun tilille. Ah, kato! Hei! No niin, joo, toi on ihan hyvä. 500. Anteeksi, oikeesti. Mä oon oikeesti pahoillani, mitä mä tein. Joo, ei se... Koska... Nyt kaikki on ihan jees. Siis mä teen mun hahmon tästä ja kato... Ruvetaan larppaa. Joo. Kato Vistoosoi. Kaikki on ihan hyvin Vistoosoi. Joo. No niin, kato. Hei, Jonne, käy kattoo nyt vähän niitä... Mikä vitu Jonne, mä sulla on. Silloin mä käyn tsekkaan. No tää toinen. Aa, se on jo. Mä oon sun henkivartija. No niin, hyvä. $500,000 aloitusrahat. Mun on pakko kysyä, miten sä eksyt just tänne? No, eikö sä halua, että mä oon täällä? Halun. Joo, mutta no siis ei, niin kuin... et sä halun näköjään sitten ollenkaan. Ei, älä. Onks tää sun servu? Oho, kova äijä Kouvolasta. Nyt sä tiedät, mä oon Kouvolasta. En mä tiedä, mistä sä oot. Mistä sä, oot sä Kouvolasta oikeesti? Olen. Eikä, se on mun sanonta vaan, mutta jaa, no se on sun appi. Paljonko täällä on, eiks tää ollut täynnä tää kervi? Oli tää vissi yhden. Eiks täällä ole semmoista rikollistoimintaa? Jos mä etin tuolta, pääsenkö mä tekemään jotain rikollishommia täällä? Onks täällä jengejä täällä? On, täällä on 3 jengiä. Noniin, no sitten mä menen... Yks losti. Okei, okay, joo. Sitten mä menen etsiin ja... Teillä on poliiseja kervillä ja... Mistä mä näen tota... Onks joku pakeup? Ei, tosta tulee kyllä nyt... Ei, mistä mä näen tota... Delli. Joo, teillä... Joo. No niin, helvetin hyvä. Päätäänkö keikkaa joku paikka? Ai... Oot sä rikollinen? Mä oon unicornin pomo. Poliisi on meidän perässä! Onko? No mä näytän sulle, miten tää hoidetaan! Pat poliisi solmuun. Minne sä meet? Risto! Ei mitään hätää! Mä en ihan luota näihin sun rattitaitoihin, Risto! Ei oo kuule mitään hätää! Kai sitä tää umpisolmu, me ollaan niinku umpikujas, jos ei me olla missään! Sori, että mulla ei sulle oo pähkinää, mutta tuo on kyllä pähkinää vielä sulle.
Mulla on myös tuo ase, että mä oon ennenkin tappanut porukkaa. Vittu, toi kuski on kyllä ihan paska. Hei, johonkin mutkaan, että jarrut pohjassa ja tohi vaan ajat pakin. Tuohan jää ku tikku paskaa. Katsotaan, kun se ajaa kohti edes mutkas. Varo, varo. Varon, varon. Tää on joku harkkeri, ajaa. Eikö kysytään mitä asiaa, No ei meillä oo aikaa kysellä. Kato, me otetaan tuo pantti vangiks. Miks mä oon kyykyssä? Miten mä voin nousta? Otetaan tuo pantti vangiks. No mennä. Miks tää on kyykyssä tää äijä? Ja. Miten mä pääsen pois kyykystä? Haloo! Noni. Ootas nyt kun se tulloo se poliisi. En mä tiedä tulloo, se varmaan veikkaa et se jatko matkaa suoraan. No odotellaan sekunti. Se on kato meidän panttivanki. Kannattaako meidän hirveesti olla paikallaan? Älä ressaa, Kloppi! Tää on ihan tuttua hommaa. Eikö se nyt tuu? Ei se tuu. Noni. Joo. Kato, kyttä kun otetaan panttivangiksi, niin tää on helppo homma. Oot vaan valmiina, kuule. Onko tuo se, tuo se poliisi? Ota sä tuo, joka juoksee tuos. Lähte! Vitu nösset! Kytät vittu! Perkele lähti karkuun nuo kytät! Pysähdy! Perkele pysähdy! Perkele Jonne! Onko täällä edes poliiseja? On. Missä ne on? No kai tulossa. No, mä hoidin hommani jo. Risto, pannaanko kauppasolmuun? Laitetaan vaan! Mulla on perhe... lapset ja... Me kuolemme! No niin, ymmärrättekö, että me ei leikitä? Tää ei mitään lasta, tää ei pikku lasta. Joo, no niin, ootko hetki. Pikkaa, mui! Asia kunnos. Hyvä! Täällä naapuri asti kuuluu, kun täällä läiski täällä. Onko se perkele Janne? Moro Janne! Mitä sä täällä teet? Mitä tarvitsis selitettää, saatana, kun yritin kattoo rauhassa leffaa, niin pärikin hirveet äänet saatana kuuluu täällä. Sori! Eikä vittu mitään rauhaa. Sori, meillä on tässä leffan kuvaukset menos. Mä oon vähän kyllä pettynyt. Siellä saatana ammut minut, perkelee. Jos. Elää! No
tää on ihan elokuva taso. Voitte hyvin, no, jos otatte meikäläisen takapenkille. Tervetuloa! No. Joo. Sä oot perkele panttivanki, mee nyt vittu sinne sisälle! Vitun vatipää! Hei, vastapa kädet, mä haluun ton pistoolin sulta. Hei, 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 oota pari. Hei, et sä voit ottaa tätä, tää on poliisipistooli. Hei, et sä tätä huolta. Mä otan tän pistoolin. Kuka? Tota sä voit... Hei, saanko käyttää tätä kombattia vähän aikaa? Vien nyt korina tällä. No, ei se saa käyttää no niin, sitä. Vittu. Ei saa käyttää, et sä saa anna takaisin, et saa. Ei, anna takaisin vittu, anna takaisin! Et sä saa ottaa tommosia aseet. Pidä pääs kiinni vittu. Kuka sä oot? Lempinimi on Runukari. Eihän tällaista tuu kyttiä vittu. Oli kyllä perkeleen turha ryöstö. Tuliko rahaa ees? No eihän siitä tullu ku 10 000. 10 000. Mutta nyt on poliiseja sen verran, et päästäis korukauppaan. Nyt on 4. Enpä usko. No kohta. No missä nyt saa napautti? No, laita mä kilvet takaisin vai ei? Poliiseja pitää... Mitä vit... Ei... Niitä on sen niitä verran... Niitä on 4. Noniin! Heistä panee solmuun. Korjaan nyt. Korjaan nyt! Noniin, menkääpä kaikki autoihin, niin mä lähden... Se kopu alas vai ammun korjaan? Joo, ota. Oota, se laskeutuu. Laskeutuu, rauhoitu. Perkelee, hyvä! Panttivangilla on kuule pommiliivit. Vittu, mä lupaan, että se posahtaa se kopulähen vittuun. Ja se on kopulähen vittuun, mä lupaan panttivangin liivit posahtaa. Opu, ähän ittuu! Me lähdetään tästä niin nosti tuota tuolla huoneeseen ne panttivangit, niin käy yhdessä. Joo, veitty mennä. Ja on ne panttivangit on siel takahuoneessa. Kyllä puolet vaan pensaa, mutta kai te sillä johonkin pitää. No ihan sama. Hei, pitää... Kenen auto tää on? En mä tiedä, mut mulla ne korut, vittu. Sinne jäihän ne tajunnu! Mitä vittua? Mulla on ne korut, hei! Hei vittu! Morjees! Moro kytät! Moro! Olipa helppo! Ei vittu, siellä on vittu! Kyytä, ei vittu jo, ei siinä on kopteri! Jos sitä vaikka lopettaisit tommosen touhun. Kuka minkä? Niin. Tää piikkitukkanen. Mitä se on tehnyt väärin? Meneekö tämmönen matala auto tosta? Oh, kai sä oot kattonut Fast and Furious, niin kyllä sielläkin menee, niin kyllä nyt täälläkin menee. Tää on elämää, tää ei oo elokuva. Mitä vittua? On ei oo elokuvakin elämää. Tyhmä vittu. Ei, sitä minäkin. Jos sä luulet, että tää on elämää, niin sä et tiedäkään mitä on elämä.